Hyvää perjantaita ja tervetuloa perjantain pariin. Tällä viikolla muun muassa Toyotan CHR Plus sai ennakkohinnat, Porsche esitteli Macanin GTS-version ja Tesla toi Model S ja Model X takaisin myyntiin kevyesti päivitettyinä. Toyota CHR Plus sai ennakkohinnat ja ne alkavat 44 990 eurosta. Myynti alkaa 77 kWh akulla, joka on saatavilla etu- ja nelivetoisena. Etuvetoisen version VLTP-toimintamatka on 609 kilometriä ja se kiihtyy 7,3 sekunnissa. Nelivetoisessa versiossa toimintamatka lyhenee 546 kilometriin ja kiihtyvyys laskee 5,2 sekuntiin. CHR Plus jakaa perusrakenteensa suuremman BZ4 sähköauton kanssa, eli se ei ole sama perusrakenne, joka löytyy polttomoottorisesta CHR:stä. Akseliväli on 2,75 metriä, joka on 10 senttiä vähemmän kuin BZ4X:llä. Hintaeroa samalla akulla varustettuun BZ4X:ään on 1560 euroa CHR Plusan hyväksi. Harmillisesti 22 kW sisäinen laturi kuuluu vain nelivetoisen version Executive-varustetasoon, jonka hinnat alkavat jo 51 515 eurosta. Porsche Macan sai GTS-version. Uusi GTS sijoittuu 4S:n ja turbon väliin niin kiihtyvyydessä kuin hinnassa. Auto maksaa 111 390 euroa ja se kiihtyy 3,8 sekunnissa. Toimintamatkaa luvataan samasta 95 kWh nettoakusta 569 kilometriä. Tesla toi kevyesti päivitetyt Model X ja Model S-mallit takaisin myyntiin Suomessa. Molemmat autot ovat tarjolla all-wheel drive ja plate-versioina, joiden hinnat pysyvät täysin samoina kuin noin 3 kuukautta sitten myynnistä poistuneet edelliset mallit. Ulkoiset muutokset ovat hyvin pienet aiempiin versioihin nähden, eikä sisälläkään ole suurempia uudistuksia. Lähinnä materiaali ja tunnelmavalaistus ovat muuttuneet. Suurin muutos lienee Model X:n kolmannen rivin uudelleenjärjestely, jonka johdosta Tesla lupaa kolmannelle riville enemmän tilaa hartioille. Tekniikan osalta voimalinjoja on kehitetty energiatehokkaimmiksi, joiden ansiosta myös VLTP-toimintamatkat ovat kasvaneet. Model S All-Wheel Drive maksaa 109 990 euroa ja Model S:n Plate-versio on 10 000 euroa kalliimpi. Model X:n All-Wheel Drive maksaa 114 990 euroa ja myös sen Plate-versio on 10 000 euroa enemmän. Kuluneella viikolla jo myynnissä olevien sähköautojen hinnastoissa tapahtui todella vähän muutoksia. Skodalta nähtiin pienet päivitykset Elrockin hinnastossa, jossa suurella akulla varustetut nelivedot eli 85X ja 85X RS nelivetoversioiden hinnat tippuivat muutamilla satasilla. Polestaren hinnastosta tai tarkemmin heidän nettisivuilla olevasta konfiguraattorista katosi halvin Polestar 3 Long Range Single Motor ja tällä hetkellä halvin Polestar 3 on Long Range Dual Motor. Jos sinä haluat tutustua ja vertailla Suomessa myytävien sähköautojen hintoja ja tärkeimpiä teknisiä tietoja, onnistuu se osoitteessa evdb.fi. Nähdään ensi viikolla.